Moikka! Nyt oltaisiin lähdössä tutustumaan tuolta Trierin kaupunkiin. Ihan tuonne keskustan lähelle tuota autoa ei saatu, eli nyt joudutaan kyllä taasimaan semmoinen varmaan 3 kilometriä tuonne keskustaan. Tämä on vähän täällä pidemmällä tämä parkki, mihinkä saa tuon matkaluoton laitettua, mutta katsotaan kohta, miltä tuolla näyttää. No nyt tuli tähän keskustan matkalla, tuli tämmöinen jotkut Barbaran kylpylät. Eli tämä on joku tämmöinen suuri roomalainen kylpyläkompleksi. Tämä on rakennettu joskus toisen vuosisadan jälkipuoliskolla vastaamaan Trierin kasvavaa kylpemisen tarvetta. Eihän tästä mitään muuta kuin perustukset ja sitten nähtävästi jotain maanalaisia huoltotunneleita vielä jäljellä, mutta on ihan makean näköinen paikka. Trieri pitäisi olla ainakin mun käsityksen mukaan yksi Saksan vanhimmista kaupungeista. Asukkaita täällä oli vissiin joku reilu 100 000. Että ei nyt mikään miljoona kaupunki, mutta ei nyt kumminkaan ihan pikkuinenkaan kaupunki. Löytyy joku tämmönen vaalipalatsi. No nyt en Saksassa kyllä lausua, mikä tuo nimi oli, mutta tää on rakennettu joskus 1600-luvulla ja laajennettu vissiin joskus 1800-luvulla. Tää on ollut nähtävästi joku Trierin arkkipiispojen ja vaaliruhtinaiden asuinpaikka joskus 1600-luvulta tuonne 1800-luvun lopulle asti. On kyllä ihan hienon näköinen tää puutarhakin kyllä. Se on kyllä mukava katsella, kun tämä puutarha on näin hyvin hoidettu. Joo, ihan vaikuttavan näköinen pömpeli on tääkin. Täällä on tämmönen blondisorsa. Maisa, olisitko sä halunnut mennä katsoa sorsia? Häh? Maisa, meetkö viilentyy? Sinne meet. Vähän viilentyy. Ui. Tää Saksassa liikutte, niin se kyllä kannattaa ottaa huomioon, että kannattaa aina olla vähän käteistä mukana. Äskenkin me yritettiin tuossa käydä kahvilla yhdessä hienolla paikalla olevassa kahvilassa, mutta siellä se totesi, että kortit ei käy sinne ollenkaan. Elikkä meillä nyt sattui jäämään noin rahat tuonne autolle, niin ei sitten käyty kahvilla. Trierin katedraali. Tämä on vissiin niin kuin Saksan vanhin katedraali ja vissiin yksi tärkeimmistä jäljellä olevista Saksan kirkoista. Täytyy kyllä sanoa, että on ihan hienon näköinen paikka kyllä tämäkin.
Tämä oli tämmöinen portanigra, kutsutaan niin mustaksportiksi. Sitä on ruvettu kutsua mustaksportiksi sen jälkeen, kun pieneliöt on värjennetty valkoisen hiekkakiven mustaksi. Nyt käytiin pyörimässä siellä Rierissä. Se oli ihan kiva. Ehkä me odotettiin jotain vähän enempi. Niitä vanhoja rakennuksia oli siellä aika vähän ja tosissaan matkailuauto oli tosi huonoa saada sinne lähelle keskustaa parkkeerattua. Sitten siellä oli pidemmällä 3 kilsan päässä oli sitten semmoinen isompi parkkis, mihin mahtui kyllä sitten hyvin, mutta siitä ensin sitten käveltiin 3 kilometriä keskustaan ja sitten käppäiltiin siellä ja sitten 3 kilometriä takaisin, niin kyllähän tuolla maisalla aika kuuma sitten tuli. Rupesi päiväkin tietysti jo lämpenee, että... Mutta joo, ihan ok, hyvin se siellä sitten meni. Nyt jatkettiin siitä sitten matkaa. Tultiin tätä... Mooselin vartta ja nyt tultiin tämmöiseen kylään tai kaupunkiin kuin Bern, ei kun mikä se oli. No se laitetaan se tuohon, mä en nyt osaa lausua sitä. Tästä löydettiin tämmönen matkaparkki tästä Mooselin varrelta. Ja tähän nyt sit vaan tultiin näille paikoille, koska toi oli taas toi reseptsuuni kiinni. Se oli nyt niinku 4:00 aukeaa ja me oltiin tossa joskus 2:30 aikaa. Me tossa vähän aikaa pyörittiin ja sitten mä yhdeltä kysyinkin, mutta se osasi niin huonosti englantia, että ei siitä oikein... Se oli vaan, että joo, se aukeaa vasta sitten reilun tunnin päästä. Mut sitten tosta yksi tuli ystävällisesti sitten englannille sanoa, että joo, että voitte mennä mihinkä paikalle vaan ja käydä sitten sen maksamassa.
Niin. Ollaan nyt sitten tässä. Joko mennään tänä iltana tai sitten huomenna aamulla katsomaan sitten toi kylä. Se oli kyllä tosi kivan näköinen, että vaikuttaa lupaavalta, kun tultiin siitä ohi. Ja joo, eipä nyt sitten oikeastaan muuta. Täällä meillä eräs hääräilee. Katsokaa, mikä me ostettiin. Terveisiä vaan Ralulle ja Sannalle. Tän siitä saa, kun on 2,5 viikkoa reissussa. Tuolla, mikä meillä on, Komodo mukana. Ja oikeastaan missään paikassa ei nyt ole saanut sit niinku grillillä grillata. Niin me päädyttiin sitten hankkimaan tuo Weberin Traveller. Tää tuli vähän kalliiksi tää reissu meille. Joo, mutta oli tää vähän edullisempi täällä kuin mitä se olisi Suomessa ollut, että mitä se oli, 70 oli vissiin halvempi täällä kuin Suomessa, niin sitten tuossa eilen illalla vähän nettiä katsottiin ja käytiin se sitä aamulla hakemassa. Tänään ilmeisesti vissiin grillataan. Niin, grillataan. Kun ei ole saatu grillattua ollenkaan. Joo, katsotaan saadaanko me sen koko. Meillä on kyllä ehkä ihan paras reissukoira ikinä. Tää on niin sopeutuu kaikenlaisiin tilanteisiin. Matkustaa tossa tosi hyvin. Ja sit me ollaan nyt tässä ruvettu camping-alueellakin. Se on ollut ihan irti. Se ei lähde tästä mihinkään. Se ei yritä lähteä tästä mihinkään. Jos ihmisiä menee tuosta ohi, niin se ei paljon välitä. On kyllä ihan huippu. Vai mitä, Maisa? Maisa? Mitä? Ootko hyvä? Näin just. Ei kiinnosta. Mutta on kyllä ihan mahtava. Nyt on sitten Weberi Travelleri ensimmäistä kertaa testissä. Laitetaan vähän kanaa ja sitten ajatus oli laittaa tomaatteja ja mitä noi oli? Ne oli nyt jotain paprikoita ne nyt olikaan. Niin laitetaan niitä sitten tuohon foliovuokaan ja testataan. Meillä oli nyt tommonen väliaikainen kaasusysteemi tossa. Joo. On mun mielestä toi letko tonne pulloonkin, mutta ei nyt vielä tänään ruvettu sitä virittelemään. Joo, saadaan nyt nopeasti grilliruokaa. Täällä on tänä aamuna, tai ilmeisesti joka aamuna, tulee leipäauto. Mennään hakemaan aamupalaleipää.